hyökkäys. Erinomainen anto. Sitten Robben irti. Robben! Eikä saa palloa maaliin. Pyhä Casillas Espanjan maalilla torjuu. Arjen Robben hukkaa tilaisuutensa. Loistavaa pystysyöttöä näitä. Hollanti ei yksinkertaisesti. Navas. David Villa on boksin sisällä. Iniesta tulee myös sinne. Viime hetkellä pallo tuleekin. Siinä on David Villan paikka, mutta ei onnistu tämä. Jumalainen maalintekijä niittaamaan tällä kertaa turnauksessa kuudetta osumaansa. Oi, oi, miten se tulee. Katsokaa, mitä tekee Heitinghaa siellä Hollannin maalin edessä. Pitää Ramos hetken aikaa pallon. Sitten De Jong nostaa keskialueelle. Erinomainen ajatus siitä. Van Persieltä pelata valttiin. Näin on Hollannilla jälleen paikka. Robben tulee. Robben! Ei pääse ohi tälläkään kertaa Casillaksesta. Ja Casillas laittaa pallopelin. Nyt tulee otteluun uutta sykettä. Arjen Robben toistamiseen lähestulkoon täysin vapaana. Ja nyt on muutama kerran, kun Robbenin nopeus tie. Cesc Fabregas. Iniesta. Fabregas. Ratkaisua hakee. Nurmen pintaan. Pilli ei soi. Pallo on vielä pelattavissa. Ja nyt tulee laukausyritys. Ja kulmalipulle kyllä pitkään jälleen espanjalaispelaajat odottivat, että siitä mahdollisesti tulisi joku toinenkin tuomio kuin rankkari. Katsokaa, Cesc Fabregas. Ja siinä edessä De Jong. Sen jälkeen Iniesta. Schneider. Iniesta. Iniesta pistää pallon eteenpäin. Cesc Fabregas! Fabregas! Ei! Ei tee maalia! Katsokaa, mikä on Stenkelen murin vastaus. Jos nähtiin aiemmin, mitä tekee Casillas, kun Robben nousee toiseen suuntaan. Hän tulee Puyolin kiire. Ja nyt ovat hanat auki. Vettä vaan sulee. Robben haastaa Puyolin. Ei pääse suoraan kääntymään. Schneider vähän. Erinomainen. Nopea pelin avaus. Fabregasin kautta. Lopulta Navasille. Navas nostaa. Tulee itse. Hakee laukoista. Ja pallo! Ohi maalin. Hetken aikaa jo näytti, että se menee sittenkin sisään. Jesus Navas ampuu. Ja ampuu tulisesti. Se on kuin hevosen potku, kun se lähtee hänen jalastaan. Tässä ensin David Villa. Sen jälkeen Brasin nosto. Van de Vaart tiputtaa. Cesc Fabregas hakee kääntöä vielä. Siinä on Iniesta paikka. Iniesta! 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 Ratkaisee koottelun lopulta Espanjalle. Täysin jälleen raivoissaan ovat hollantilaiset, vaativat siitä avustavalta reaktiota. Sitä ei tule. Iniesta kuittaa. Ja nyt on ajasta yli. Viimeiset sekunnit. Näin ei pysty enää espanjalaiset pelaajat malttamaan mietään. Pilli soi. Espanja on maailman mestari ensimmäistä kertaa MM-historiassa. Espanja on maailman paras jalkapallomaa. Siitä ei ole epäselvyyttäkään. Ja maalin tekijänä Andrés Iniesta.